Ihanaa. Teillä on ollut siskokset Tukiainen hurja vuosi takana, siis vuosi 2008. Johanna, sä sairastuit Gambian matkalla malariaan ja sen niin kuin vakavimpaan muotoon. Ja sit sä olit pitkään sairaalahoidossa. Kerro hurjimmillaan, mitä sairaalassaolo oli. Mä olin 4 päivää Meilahden sairaalassa kokonaan koneiden varassa. Et mun lakkas keuhkot, munuaiset ja kaikki toimimasta ja mä olin dialyysikoneessa. Ja sitten sen jälkeen niin mä olin sit Aurorassa eri osastoilla 1,5 kuukautta. Se oli semmoinen, niin kuin, mä heräsin tavallaan semmoiseen painajaiseen. Että se oli ihan kuin joku jenkkiläinen tämmöinen kauhuleffa. Että mä heräsin keskellä yötä pimeäseen huoneeseen ja mä en tiennyt yhtään missä mä oon. Mä en pystynyt liikkumaan, mä olin niin kuin halvaantunut. Kädet ei liikkunut, jalat ei mikään. Mä olin semmoisessa pinnasängyssä. Mä yritin kammeta sen pinnasängyn yli, mutta mä en päässyt siitä pois. Ja mä olin ihan kauhuissa, niin se oli keskellä yötä. Mä aloin soittelemaan kaikille mun ystäville ja sukulaisille, että mä luulin, että mä oon niinku kuollut. Että mä kuolin siellä teho-osastolla. Mä oon joutunut johonkin niinku tuonelaan tai johonkin helvettiin. Ja se oli ihan hirveä kokemus. Sä yritit myös paeta sairaalasta. Joo, mä yritin paeta sairaalasta 3 kertaa. Oliko sellainen sairaalapyjama päällä? Joo, mulla oli semmoinen sairaalapyjama päällä ja mulla ei ollut talvitakkia. Mä olin aina hirveän vihainen siitä, kun mun sukulaiset tuli käymään ja ne ei tuonut mulle takkia. Mä oon halunnut kauheasti pois sieltä. No, mutta ihanaa on, että sä oikeasti sitten paranit. Ja Julia, mikä oli se hetki, kun sä tajusit, että Johanna on taas Johanna? No sen jälkeen, kun Johanna pääsi sairaalasta, niin hän lähti suoraan Tukholmaan meidän vanhempien hoitoon. Ja me sitten mun ex-poikaystävän kanssa, joka on edelleen hyvin rakas ihminen mulle ja tukee mua edelleen, mistä mä oon kauhean kiitollinen, niin sitten mun ex-poikaystävän kanssa matkustettiin jouluksi Tukholmaan. Ja Johanna oli siellä Tukholmassa edelleen tosi sekava. Se nukkuu noin 20 tuntia vuorokaudessa ja me ihmeteltiin, että mikä tämä homman nimi on, että miten se on mahdollista, että ihminen nukkuu näin paljon. Ja sitten kun se oli hereillä, niin se oli ihan kuin joku zombi. Ja ihan siis tosi kummallinen, että me niinku säikähdettiin, että mitä on niinku meneillään. Ja sitten pahin pelko mulla oli se, että ei ole oikeasti tapahtunut niin, että kun se malarian loinen kävi Johanna aivoissa, niin mä pelkäsin kuollakseni sitä, että se on aiheuttanut jonkun aivovaurion. Mutta mikä oli semmoinen niin kuin mun elämän ehkä paras kohokohta, niin me lähdettiin Thaimaaseen rentoutumislomalle. Niin me oltiin Istanbulin lentokentällä ja siellä oli semmoinen iso joulukuusi, mikä oli täynnä Swarovskin kristallia. Ja Johanna, silloin se heräsi ja se oli taas oma itsensä, oma Johanna, ihana Johanna, ketä mä rakastan yli kaiken. Ja se oli silleen, wow, Swarovski. Ja silloin mä tajusin, että yes. Johanna is back. Mahtavaa. No mutta tähän kaikkeen liittyy myös se, että te olette tulleet uskoon yhdessä. Miten on mahdollista, että sisarukset tulevat yhdessä samanaikaisesti uskoon? No me tullaan molemmat uskovaisesta perheestä ja mä periaatteessa, tai sanotaan näin, että mä en tullut nyt ensimmäistä kertaa uskoon, että mä oon tullut uskoon ihan nuoruudessa. Tämä oli tämmöinen uusi. Mutta nyt että mä elin semmoisessa hengellisessä erämaassa, sanotaan näin, että uskovasti ihmiset hän voi erkaantua ihan hyvin niin kuin uskosta Jumalaan ja tämän kokemuksen jälkeen, mitä mä näin, tai mitä mä koin, ja mitä mä oon myös nähnyt, niin mä tulin uudestaan uskoon ja me uskotaan Julia kanssa ihan niin kuin Jeesuksen, Kristukseen henkilökohtaisena vapahtajana. Et mä haluan määritellä sen tarkalleen, koska multa on kysytty hirveästi, että uskotaanko me Jumalaan tai johonkin korkeampaan voimaan tai johonkin energiaan tai johonkin, mutta me uskotaan ihan niin kuin Jeesukseen. Tämä on just mun mielestä kummallista. Mä uskon Jumalaa, mutta mä en tajua sitä Jeesus-läppää laisinkaan. Mutta ehkä te voitte tämän jälkeen yrittää mulle kertoa siitä enemmän. Te olette kiertäneet myös seurakunnissa puhumassa uskosta. Miten se on otettu vastaan? No me oltiin tuossa oltiin Jan Roos nimisen, ehkä Suomen yksi tunnetuimpia tällaisia parantajia. Niin hän muun muassa rukoili Johannan puolesta, kun Johanna oli teho-osastolla hengityskoneiden ja munuaiskoneen varassa. Ja me käytiin julistamassa Jumalan ja Jeesuksen sanaa sitten yhdessä Jan Roosin kokouksessa. Tästä on joku viikkoa